Muurahaispesän elämää. Lähdimme metsään poimimaan marjoja ja sieniä. Muutama kanttarille on ainakin löytynyt ja pikkusen mustikka. Pikku mummo on viihtynyt oikein mukavasti. Ollut reipas. Mikä siellä nyt on menossa? Onko hyvä paikka siellä? Hylätty pieni tönö täällä jossain keskellä metsää. Katsotaan mitä tää talo on syönyt tai mökki. Näin joku tommonen pieni ruostunut kannoja. Toinen joku ämpäri siellä. Musta tää kuuluu joku vanha sauna vai mikä tää on? Me ollaan täällä Varkaudessa. Onko tää nyt Harjurannan vai ei ku? Joku luontokirkko tää nyt on kuitenkin. No niin, katsotaanpas tästä kirkon sisään. Täältä täällä näyttää. Tuli käytyä sieni metällä. Tuommoisen kangassieniä keräsin ja pilkoin. Ja nyt ne rupeaa tuolla olemaan kattilassa, niin niitä pitää ryöpätä. Kaksi kertaa ainakin kannattaa noita ryöpätä ja 15 minuuttia antaa niinku siellä kiehuskella kerrallaan aina. Ai. Tullaan hyviä sieniä. No tuli sitä siinä sivussa vähän poimittua puolukkaa ja muutama mustikkakin sinne joukkoon. Sitten tuolla pussissa olisi lampaankääpää ja yksi herkkutattikin. Niitä voi paistella vaan ihan paistinpannulla. No niin, nyt nämä lampaankäävät ja yksi herkkutatti on tähän pieniksi paloiksi laitettu. Ei muuta kuin paistamaan. Leivän päällä helvetin hyvää.